Tämä tarina on tosi. Eli kerran oli yksi mies ja hän ajeli kaikessa rauhassa tommosen peltipoliisi ohi ja sit se välähti. No hän oli ihan varma, että ei mulla tässä mitään ylinopeutta ollut, niin hän ajoi uudestaan ja vielä vähän hitaammin. Ja se kamera välähti taas, niin hän oli ihan niinku, että mitä helvettiä. Sitten hän haki yhden kaverin vielä mukaan. Ja taas ne ajoi sen ohi. Ja taas se välähti. No, kaverukset ajatteli, että ei tässä mitään, että se on varmaan rikki tai jotain. No, aikaa kuluisi ja kuluisi. Sitten meni pari viikkoa, niin oli postiin tullut 3 kirjettä. Että ikinä arvaa mitä ne oli. Ne oli 3 sakkolappua siitä, ettei ole käytetty turvapäätä. Ja kyllä, tämä tarina on tosi. Tässä on muuten vielä niin kuin 10 sekuntia aikaa, että tulee shortsi täytetä ja kuunnellaan vaikka musiikkia. Well, they've got me